Iso keikka jätkien kanssa huomenna. Ja ikoneja. Tää on varsinainen aarre. Tää ikonia on todennäköisesti kultaa ja hopeaa. Ja jos se on käsin pakotettu, niin tää on todella arvokas. Mitä kymppejä, satasia? Yhdessä Tallinnan antiikkipuodissa oli tämmönen saman tyyppinen myynnissä ja siellä se hinta oli 11. 11 euroissa. Ja tällainen pikkukuva voi maksaa niin älyttömästi. Suomalainen miesnäyttelijä. Montako kirjainta? 5 ja toinen kirjain on. Eikö tuu mieleen? Kristo Päivinen tietysti. Tietenkin. Miksi mä en tota heti keksinyt? Siksi, kun sun ajatukset oli muualla. Ihan niin kuin Sebastianikin, eihän se kato ollenkaan tota kuvaa. Onko se hyvä elokuva? Joo, ihan jännä. Mitä sä oikein mietit? Huomisia töitä. Iso keikka jätkien kanssa huomenna. Niinkö? Tarvitko apua? Eiköhän me Kimmo ja Esa kanssa pärjätä, otas vaan ihan rennosti. Joo. Mites täällä Isman valinnassa bisnekset sujuu? No ihan hyvin toistaiseksi. Vaikka tulevaisuus, se ei kyllä näytä kovin... Punaiset! Aha, no sullahan piti olla hommat reilassa. On tilava kämppä, rahaa kuin roskaa ja... Eikä sulla ole ketään eukkoa sinä nalkuttamassa. Näkö se on muka kuulla? Tätä Elsan tytär Liisa on puhumassa meikäläisestä murhamiestä. Mitä? Ei totta. No. Elsan mukaan otin hengiltä ja testamentilla junailin rahat junan eteen. No, minä jos kukaan tiedä, miltä tuntuuko syytäntä syytetään. Muistat varmaan meikäläisen viimeisimmän putkareissa. Se on kuitenkin hyvä, että sen tämän Liisan puheesta huolimatta pidät täällä Elsan muistoa yllä. Joo. Parhaani on yrittänyt. Eikö Elsa asu tässä ihan lähellä? Meillä talotaikoreiden huoltamassa yhtiössä. Asuu. Ihan tuossa vieressä. Tyhjillään, kun kämppärit on. Aika siellä on kyllä niin pirusti. Kaiken näköisiä maahanmuuttajia. Milloin saattelit tyhjentää? No tuskin mä en tällaista murhamiestä enää Elsan kämppään laskee. Mä tarvitsen jättää koko urakana. Sille Liisalle saa sekin tehdä jotain äitinsä eteen. Okei. No, ilmoittele, jos tarvit muuta apua. Moro. No, kun Sebastian lähti töihin? No joo, kun kiire sillä oli. Äsken sä tutkit kuvaa siitä Elsan ikonista. Tää on varsinainen aarre. Lisäksi mua kiinnostaa, onko tää ikoni kokonaan maalattu, vaan toi Riisan alta näkyvä osa. No onko sillä jotain väliä? No kokonaan maalattu on paljon arvokkaampi. Minä yritän murtautua. Onnistuisko se? No kyllä Ismokin varmaan haluaa varastaa tuon taulun. Saapahan sitten riidellä siitäkin Liisan kanssa. Tässä on se rappu. Joo, mun täytyy nyt lähteä. Mutta älä sä sitten pökerry, jos se ikoni osoittautuu hirveän vanhaksi ja arvokkaaksi. Reitti selvä. Katos nyt tätäkin kaunotarta. Ryöstetään sit Ismo.